3, vasen M. 3, oikea loiva. Vasen eri, aukee pitkäksi. 5, oikea täys yli. 5, nyppy 5, nyppy 4, oikea loiva. 7, vasen täys miinus, 6, oikea täys 100. Vasen oikea täys miinus yli, 130. Oikea täys yli 3, oikea helppo. Toistan oikea täys yli 3, oikea helppo. 4, vasen M. Jatkuu 3, vasen M. Nyppy 6, oikea nopea plussa. 100. Vasen eri. Nyppy 3, oikea nopea plus yli. Jatkuu pitkä vasen M. 7. Lyhyt oikea K yli. 3, vasen loiva. Yli. 4, oikea helppo. 3, vasen loiva. 300. Nyppy 4, oikea täys. 9, oikea M. Toistan, nyppy 4, oikea täys. 9, oikea M. 3, pitkä vasen M. Ja oikea helppo. Jatkuu oikea loiva. 5, vasen helppo. 300. Notko 100, vasen täys miinus 8, risteys vasen takaviisto. Toistan, notko 100, vasen täys miinus 8, risteys. Vasen takaviisto. 4. Nyppy 7, vasen täys miinus. Nyppy 3, oikea loiva. Ja vasen helppo. 5, oikea nopea plus. 140. Nyppy vasemmalle 8. Lyhyt vasen helppo. 7, vasen loiva. 8, vasen loiva. 100. Pitkä vasen nopea plussa ja oikea nopea. Toistan, pitkä vasen nopea plus ja oikea nopea. 6. Oikea M. Ja vasen täys. 6. Nyppy oikea täys ja pitkä vasen helppo. Kirraa vähän. 200. Vasen täys, 5, oikea täys, 100, oikea helppo, huomio 8, lyhyt vasen 3, oikea K, tossa K. 5, vasen helppo ja oikea loiva lyhyt 2, vasen nopea. Plussa on se nopea plussa ja 100. Oikea 3, risteys, oikea hidas. Toistan, oikea jatkuu 3, risteys, oikea hidas. 100. Oikea vasen täys. 5, oikea täys miinus. Nyppy vasen täys. 6, vasen loiva jatkuu 5, vasen eri. 4, oikea loiva. 8, oikea loiva ja vasen täys. 8, oikea helppo, 160. Vasen helppo, 6, vasen K. 7. Vasen nopea. 8. Oikea nopea, älä. 3, risteys, vasen nopea. 100.
Vasen täys. Nyppy 100. Oikee täys yli 5, oikee loiva. 7, oikee eri. 3 vasen K. 160. Vasen helppo ja oikee loiva. Lyhyt. 7. Pikkunyppy 2, oikee eri. Jatkuu pitkä vasen K ja oikee K. 2 vasen hidas. Toistan vasen hidas. Ja pitkä oikee helppo. Vasen oikee täys. 3 vasen K alkuloiva ja oikee M. 9 pitkä oikee helppo. Pitkä nyppy 2 oikee loiva. 7 tuplanyppy 8 vasen täys 9 risteys vasen nopee. Toistan vasen täys 9 risteys vasen nopee. Jatkuu pitkä vasen täys. Pikkunyppy 5. Oikee täys yli 150. Pikkunyppy 2 oikee helppo. Nyppy oikee helppo. 7 vasen loiva. Jatkuu vasen 6 eri. Toista jatkuu 6 vasen eri. Ja oikee helppo. 4 oikee täys yli ja vasen loiva. Ja pitkä oikee helppo. Nyppy 3 oikee M. 2 vasen nopee. 100 suoraksi. Nyppy 3 vasen kirraa nopee plussaks. 2 oikee nopee. 5 oikee eri. 9 oikee täys miinus. 5 nyppy 2 oikee täys 120. Pikkunyppy vasen oikee M ahdas. Ja vasen helppo. 7 oikee M 100. Risteys oikee hidas 4. Vasen täys yli 5. Nyppy 300 suoraksi. Pikkunyppy 5 vasen eri. Jatkuu 5. Lyhyt vasen eri. Ja oikee helppo yli 8. Nyppy oikee helppo ja vasen täys yli. 8 vasen helppo ja oikee täys miinus yli. 8 lyhyt vasen 2 oikee K. Toistan lyhyt vasen 2 oikee K yli. Eli vasen yli ja oikee K. Ja vasen helppo yli ja oikee helppo. Pitkä nyppy 3 oikee loiva. Jatkuu pitkä vasen kirraa loivaks. Lyhyt oikee eri. Oikee eri, kirraa loivaks. 5 pitkä oikee K. 9 vasen eri. Jatkuu 7 vasen M yli. Kirraa vähän pitkä. 200. Irroa. Oikee M 6 oikee eri. 140. Pitkä vasen helppo. Oikea. Nyt. Pitkä vasen helppo, nyppy oikee loiva. 2 vasen loiva. 100 oikee täys. 5 vasen täys miinus, nyppy oikee helppo. Jatkuu vasen täys yli 6 vasen eri.
Toistan jatkuu, vasen täys yli 6, vasen eri. Nyppy 9, oikee helppo. 7, vasen M ylös. 8, oikee eri yli. Nyppy 6, vasen loiva. 140. Nyppy 6, oikee täys miinus, 140. Pikkunyppy 5, oikee täys miinus, pikkunyppy 8. Vasen loiva jatkuu, vasen K. 100. Pitkä oikee täys miinus, putoo, 120. Pirun pitkä vasen täys yli lopussa, 8, vasen helppo. 6, pitkä oikee helppo. 5, nyppy 7, nyppy 100, vasen loiva yli. Ja. Että nyppy 7, nyppy 100, vasen loiva yli. 8, pitkä oikee täys 100. Vasen oikee täys. 6, vasen täys yli. 5, lyhyt oikee ja pitkä vasen täys yli 2 nypyn. 260 on se ympyröity paikka. Pitkä oikee helppo. Nyppy 6 oikee M. Toistan, pitkä oikee helppo, nyppy 6 oikee M. Ja pitkä vasen helppo. Nyt vasen helppo, 3 oikee eri. Toista 3 oikee eri, nyppy 200 suoraks. Vasen eri yli. 7. Vasen helppo. 3 oikee nopee. Ja vasen helppo. 7. Oikee täys yli. 5. Vasen loiva yli. 100. Ympyröityvä oikee loiva yli ja vasen täys. 8. Maali. Oikee. Maali 8 oikee helppo. 100. Vittu, että on huiman vauhdikas pätkä. 12, 58 ja 8. Paljon oli aika? 12.58 ja 8. 12.59, no.